ihmiset, joilla on mielipiteitä, kulkevat vain häiritsemässä toisiaan. Tämä on aika vahva lausahdus ja erityisesti nykyaikana täällä internetin maailmassa vahvasti läsnä oleva toimi näyttäytyy herkästi väittelynä ja omien mielipiteiden jotenkin vahvistamisena. Mielipide on siis oman mielen luoma ajatus jostain asiasta, josta voi olla monta eri näkökulmaa. Onko oma mielipide jotenkin oikeampi kuin toisen mielipide? Ehkä sitä on syytä tarkastella, että onko jotain uskomuksia, joille voisi olla hieman tilaa nähdä niitä joltain toiselta kantilta. Toisenlaiset näkemykset avartavat mieltä. Mitä taas voitaisiin tehdä yhdistääksemme ihmiskuntaa ja luomaan yhteyttä toistemme välillä. Vähemmän mielipiteitä, enemmän kannustamista, rohkaisua ja rakkautta ja yhteyttä. Mikä se voisi olla se tapa tänään juuri lisätä sitä. Ehkä lisäämällä yhteyttä itseäsi ja hyväksymistä ja myötätuntoa, ymmärrystä. Sillä, että ymmärrät olevasi täydellinen juuri tuollaisena kuin olet. Juuri tässä ja nyt.